tuntuma. Kato ettei kyllistä oikealle. Joo. Tarkkaile tuossa kaarteen sitä, ettei lähde menee takajalat liikaa jo oikealle valmiiksi, koska sit tulee vähän haasteita, että se etuosa pääsee mukaan. Itse asiassa muuten aika hieno väistö, se lähtee vielä siihen tosi vaikeassa asennossa, että se voisi hyvin vaikka vähän suivahtua, mutta ei se tästä taas hätäily ollenkaan. Taas kato oikein takajalka. Noin, hyvä, nyt se kuuntelee sua. Joo, ja mieti etujalkoja. Vasen etujalka vähän enemmän. Noin, sinne. Hyvä. Joo, oikein. Oikein. Jes, kiitä sitä. Hyvä. Ja taas mieti se kaare, niin et se ei heitä takajalkoja ulos. Ja jos jää vähän jarruttelee, niin sä voit tehdä jonkun kunniakierroksen. Jääpä pyllyraiteilla. Pyllyraiteilla. Joo. Oikea takajalka. Vielä tarkempi kaarteessa. Noin, väistä taas hyvä. Yes. Noin, mutta tarkkaile tosiaan sitä, että se ulkotakajalka pysyy maisemissa, koska sitten muuten kun sä pystyt tekemään seiskoon väistön, jos se lähtee vähän perse edellä tässä suoristuksessa, niin sitten tuomarit antaa sulle joku 5,5. Äpät suora. Noin. Yes, hyvä. Väistö on tosi hieno. Just näin. Joo, hyvä. Tuu keskihalka siellä, älä tee väistöä, vaan vaadi, että se on kuin junaraiteilla. Kummaltakin puolelta symmetrinen. Imee vasenta ohjaa kohti. Oikea takajalka ei tuu oikein. Joo. Häpä. Hyvä. Yes, ei pyllyä oikein. Noin. Joo, kyllä. Ja taas suorista. Ja suorista. Ja et itse vasemman suupielen. No ja suora. Ja ravaa eteen. Kiertäviä keskihalkkasia pitkä. Ettei ihan oiva sulku siellä pitkällä sivulla. Vähän taas oikealta takajalkaa vasemmalle ohjelle. Vaikka vähän rimpuilis. Noin, vakaa käsi jalka korjaa. Yes. Just näin. Ja sit ajattele tota samaa fiilistä ilman, että sun täytyy olla niin kuin, tai et ole sulkutaivutuksessa, mutta mieti sama fiilis. Sama fiilis, eikä nojaa oikealle. Hyvä. Ja imee vasemmalle. Joo. Ja sit sano, että niska alas. Noin. Hyvä. Joo. Yes, oikein. Joo. Hyvä, kiitos sitä. Sitten saat jatkaa lautas. Ensin ylhäällä. Ja sun kannattaa sen kanssa just harjoitella. Et se vähän myös on sitä, että kun selkä vähän jännittyy, niin sit se hylly lähtee menee sinne oikein. Niin vähän juppailet sitä tuossa keskihalkasia niin, että se vie sua suoraan. Nyt kun sä tunnet, sä alkaa kovettaa sen selän, sä käske se mennä eteen alas. Just. Ja kun sä tunnet, se selkä jää lukkoon ja se vähän niin kuin alkaa tarjoilla, että mä jään sun pohkeen taakse. Ihan pokkana lähet siirtelee vuoroin takajalkoja vasemmalle vuoroin oikein. Ja voit tehdä sen vähän joko taivutuksen tai väistön kautta, saat ite valita. Mut niin, että se ei lyökkää selkää lukkoon ja sit seuraavaksi se tarjoaa sulle, että mä jämähän tähän. Näin. Joo, sanot sille, että sitä selkää ei pistetä tommoseen asentoon eikä ruveta jarruttaa. Noin, hyvä. Joo, hyväksyy kummankin suupien. Ajattelet aina kun sä käytät jalkaa, niin sä ajat sitä vähän niinku tuntumaa kohti. Hyvä. Yes. Just näin. Eikä haittaa, vaikka se oli vähän pitkänä. Toi on niinku tärkeämpi, että se jalat käpristelee siinä. Yes. Taas vähän mietiä. Vaikka se olisi vaan niinku 2 milliä, ja ajattelet pikkusen pyllyä vasen oikein ihan varovasti. Joo, ja istu oikein tosi painavasti sinne takajaloille, niin että mietit, että kun sä haluais vähän jättää ne takajalat suoraksi, silloin sen on itse asiassa vaikea niin olla pohkeen edessä. Niin istut omalla painolla niitä takajalkoja taipuu sinne vatsan alle. Noin, hyvä. Yes, oikein. Hyvä. Itse asiassa aika hyvin suora nyt tässä vasemmalla.